Terve. Mun nimi on Asko Juntunen ja mä työskentelen Pohjanmaan osuuspankissa liiketoimintajohtajana. Pohjanmaan osuuspankkihan on osa POP-pankkiryhmää. Me ollaan itse asiassa ryhmän toiseksi suurin pankki. Meillä on noin 23 000 asiakasta ja meidän taseen koko on noin 450 miljoonaa. Työntekijöitä meillä on noin 60 kuudessa eri toimipisteessä. Suurin osa meidän työntekijöistä on tuolla ihan niin kuin asiakkaiden parissa. Palvelee siellä asiakkaita erilaisissa asiakaspalvelu- ja myyntitehtävissä. Niin rahoituksen puolella, säästämisen, sijoittamisen puolella. Myöskin niin notariattipalveluita meillä löytyy. Mehän toimitaan osuustoiminnan periaatteilla. Ja meidän historiahan ylittyy tai yltää tuonne yli 100 vuoden päähän, että mulla on jo aika pitkään tätä pankkitoimintaa harjoitettu. Pohjanmaan osuuspankki tarvii taas uusia asiantuntijoita. Tarvitaan henkilöitä, joilla on asenne kohdillaan, ehkä myöskin jonkin verran pankkikokemusta. Ei haittaa, onko sitä niin säästämisen kuin rahoituksen puolella. Pääasia, että asenne ja innostus rahoitusalaa kohtaan on kohillaan ja olet semmoinen asiakaspalveluhenkinen ihmisläheinen. Tervetuloa poppilaiseksi!